niin, ja mennään eteenpäin. Kimmo, vähän jyrkkä jatkaa. Kimmo, olepa hyvä. No niin, hyvää iltaa minunkin puolestani. Olen tosiaan Kimmo Vähäjynkkä ja vastaan tässä prosessissa tästä vuorovaikutuksesta. Ja näitä sidosryhmätilaisuuksia on käyty nyt tämän syksyn aikana pohjautuen näihin rakennemalleihin ja tämän strategisen yleiskaavan tavoitteisiin. Ja näitä sidosryhmätilaisuuksia tullaan myöskin jatkamaan tässä kaavaprosessin kuluessa. On pyritty tarjoamaan mahdollisuus eri teemoihin liittyen erilaisten järjestöjen, organisaatioiden edustajille ottaa kantaa kaavaa eri vaiheissa näihin sisältöihin. Ja niin kuin tuossa Riitan esityksessä tuli selvästi esille, niin asiaa on todella paljon. Ja on tärkeää se, että tässä alkuvaiheessa näistä tavoitteista jo keskustellaan hyvin laajalla rintamalla. Lähtökohta näille sidosryhmäkeskusteluille oli tämmöinen positiivinen elinkeinotoimintaa kehittävä näkökulma näihin kaavan merkintöihin ja oikeastaan näihin tavoitteisiin, mitä tässä vaiheessa on kartoille laitettu. Me jaettiin sillä tavalla tämä keskusteleva porukka, että meillä oli oikeastaan 6 teemaa. Ensinnäkin ammattimainen luonnontuoteala, eli lähinnä tämmöinen alkutuotantoon perustuva näkökulma, maatalous, porotalous, kalastus. Sitten toinen ryhmä oli energia, kaivostoiminta ja jalostus, eli teollisuustoiminnot, erilaiset energiaan liittyvät yritykset, toimijat, kehitystoiminta. Kolmantena ryhmänä meillä oli asuminen, sekä pysyvä että loma-asuminen. Neljäntenä ryhmänä oli matkailu ja muut palvelut. Eli palveluala, hyvin laajasti kauppa, logistiikka. Viidentenä ryhmänä metsätalous. Lähinnä tietysti tämä metsien ammattimainen tai taloudellinen hyödyntäminen, jossain määrin myös tämä virkistyskäyttö. Ja sitten tämä kuudes ryhmä, näihin luonnontuotteisiin liittyvä harrastus- ja virkistystoiminta. Eli siinä oli virkistyskalastus, metsästys, erilaiset luonnonsuojelujärjestöt, niin poispäin. Nämä kaikki tilaisuudet järjestettiin tällaisena kutsutilaisuuksina. Eli tuossa luonnonvarojen yhteensovittamissuunnitelmassa jo tunnistettiin hieman alle 50 erilaista sidosryhmätahoa, järjestöä, jotka pääsi nyt näiden teemakarttojen kautta ilmaisemaan omat näkemyksensä Kuusamon kehittämiseksi. Lähtöaineistona meillä näissä tilaisuuksissa oli kaikissa nämä 3 teemakarttaa: luonnollinen, elämyksellinen ja energinen. Tilaisuudet järjestettiin sillä tavalla, että meillä tämä porukka, jota näihin tilaisuuksiin vähän alle 10 hengestä, hieman yli 20 henkeen kaiken kaikkiaan saapui, niin kaikki pääsivät kommentoimaan kaikkia teemoja. Eli meillä oli tämmöinen niin sanottu Learning Cafe-menetelmä. Johannalla oli 1 teema, Riitalla 1 teema ja minulla 1 teema käsittely alla. Ja nämä kaikki ryhmät kiersi kaikkien karttojen äärellä ja merkitsi sinne omia tärkeäksi näkemiään asioita. No, huomattiin hyvin pian, että samat teemat, keskusteluaiheet siellä ryhmissä kiertää. Ja tosiaan semmoisia erittäin hyvähenkisiä oli nämä kaikki tilaisuudet. Käytettiin aikaa 3-4 tuntia per teemaryhmä ja saatiin asioita paljon tänne kartalle.
joiden pohjalta sitten näitä yhteenvetoja on laadittu. Näille sidosryhmien edustajille korostettiin myös sitä, että he pääsevät vaikuttamaan tässä kaavan luonnosvaiheessa. On tosi tärkeää, että näitä kaavan kuusamolaisia kehittämismerkintöjä hiotaan yhdessä siinä vaiheessa, kun ollaan sitten kaava luonnosta ja ehdotusta laatimassa. Muutamia asioita, jotka vähän niin kuin maankäytöstä ja teemasta riippumatta korostui näissä tilaisuuksissa, niin ensinnäkin nostettiin vahvasti esille se, että maa- ja metsätalouden, porotalouden on oltava mahdollista kaikilla alueilla ja myöskin tämmöinen pienialainen maa-ainesteen otto. Keskusteltiin hehtaarimääristä, niin se pitäisi olla tämmöinen rakentamiseen soveltuva soran otto ja myöskin kiviaineksen otto mahdollista. Metsän käsittelylle voidaan asettaa tietynlaisia rajoituksia, kunhan ne kohdistuu pienille aloille ja korvausasioista sovitaan. Ja lähtökohta on se, että se hyödyn saaja on myös sen korvauksen maksaja. Energiatuotanto on järkevää keskittää tietyille alueille. Ja esimerkiksi tuulivoimatoimijat kyllä hyvin valistuneesti tunnisti ne haasteet, mitkä liittyy tuohon matkailumaisemaan. Ja hyvin tarkkaan harkitsivat ja miettivät niitä alueita, minne mahdollisia tuulivoimapuistoja voidaan lähteä rakentamaan. Yleisesti hyväksyttiin myös se, että kaivostoiminnalle voidaan asettaa hyvin tiukkoja rajoituksia ja ehtoja. Sitten toisaalta todettiin, että ala kuitenkin kehittyy ja tulee uudenlaisia teknologioita, joita voidaan kaivostoiminnassa hyödyntää. Suojelualueille ei tule myöntää kaivosten tutkimuslupia, jos ne jää mahdollisesti tuleva kaivostoiminta vaarantaa suojeluarvoja. Tuosta esimerkkinä Sodankylän Viiankiaapa, joka on soiden suojelualuetta ja linnustoaluetta. Tällainen näkemys tuli hyvin vahvasti ja meiltä jopa kysyttiin sitä, että miksi näitä tutkimuslupia myönnetään tämän prosessin kuluessa. Sitten tätä kaupan kasvuennustetta, jossa on tällainen mitoitus kaupan kasvulle perustuen ostovoimaan esitetty, niin sitä pidettiin aika epärealistisena. Mutta tästä keskusteltiin tuossa yleiskaavatyöryhmän kokouksessa ja todettiin, että se mitoitus on aika alhainen suhteessa samankokoisiin alueisiin. Ja varmasti sillekin perustelut löytyy. Tietysti riippuu ihan näistä investoijatahoista, kaupan toimijoista, minkälaista mitoitusta lähdetään hakemaan. Erittäin tärkeänä pidettiin sitä, että näissä rakennemallikartoissa esitetään tämä rautatien yhteys, että vaikka sen toteutuminen ei ole todennäköistä lähivuosina, niin sitä ei lähdetä poistamaan sieltä, koska se on vähän tämmöinen asia, että se on maakuntakaavassa ja sitten jos se poistetaan, niin sen takaisin saaminen voi olla hankalaa. Se on myöskin tämmöinen tietynlainen edunvalvontakysymys. Matkailun kehittyminen riippuu alueelle tulevista yrittäjistä ja voimavaroja ei voi liikaa hajauttaa. Tällä hetkellä Pohjois-Kuusamo on teidän keskeisin matkailualue ja sinne varmaan tulevaisuudessakin suurimmat investoinnit kohdentuu. Tämä raideasia nousi esille myös näissä energiaryhmän keskusteluissa, matkailukeskusteluissa ja näiden kannaltakin tämä rata on välttämätön. Loma-asumisesta keskusteltiin paljon. Ja se, mikä tuosta kartoilta vielä puuttuu, mutta varmasti on tärkeä asia miettiä, on se, että onko, missä on ne keskeiset Kuusamon vapaa-ajan asumisen vyöhykkeet, jotka tulee siinä strategisessa kaavaluonnoksessa ja ehdotuksessa esittää. Loma-asuminen myöskin voi olla perustana reittien käytölle ja tämän matkailupalvelujen kehittymiselle. No tästä keskusteltiin työryhmässä sitten, että kuinka paljon tätä nykyistä matkailupotentiaalia, että kapasiteettia tulee sen käyttöastetta nostaa, onko se 1,5-kertainen vai 2-kertainen. Mutta ihan tämä matkailun kasvu ei saa perustua siihen uuteen rakentamiseen, vaikka toki sitäkin tarvitaan.
vaan tätä nykyisen kapasiteetin käyttöastetta pitää pystyä järkevällä tavalla nostamaan. No sitten mennään näihin varsinaisiin karttoihin, eli nämä kartat, mitä Riitta äsken esitteli, niin näitä on tosiaan työstetty ja tullaan edelleen tämänkin keskustelun pohjalta työstämään. Tämä ensimmäinen luonnollinen vaihtoehto tai rakennemalli, siinä oikeastaan kolme asiaa käsiteltiin, porotalous, maatalous ja ammattimainen kalastus. Toki tuo virkistyskalastus myöskin tässä oli mukana. Maatalouden kannalta tunnistettiin näitä keskeisimpiä vyöhykkeitä täällä Järvikuusamon alueella pohjoispuolella aina tuonne Vuotunkin saakka vahvaa perusmaataloutta. Toinen vyöhyke kulkee täältä Kitkan rantoja pitkin Kaartain keskustaan suuntaan. Ja kolmas on täällä Maaselän alueella tämmöisenä vyöhykkeen aika pitkänäkin alueena. Tämmöisenä alustavana kehittämismerkintänä oli esitetty näitä biokaasulaitoksia. Ja se ajatus kyllä hyväksyttiin näissä keskusteluissa, mutta todettiin myöskin se, että tietyt energiatoiminnot pitää keskittää tänne Biolaaksoon, eli tänne Kuusamon keskustan tuntumaan. Ja sitten siellä, missä on riittävän isoja tiloja lähekkäin, niin sinne voi syntyä tämmöisiä aktiivikyliä, niin muutamien tilojen kesken näitä biokaasulaitoksia, biotuotantolaitoksia. Porotalouden osalta semmoisia isoja asioita ei näissä keskusteluissa noussut esille. Lähinnä oltiin tähän nykytilanteen säilymisestä oltiin huolissaan. Ja sitten se, mikä tietysti keskustelutti jonkin verran, oli tämä petovahinkoasia. Eli täällä kunnan itärajalla on tämmöinen vyöhyke, jossa petovahinkojen määrä on selkeästi muuta kuntaa suurempi. Se varmaan se ei katkea tuo pisteviiva tuossa, vaan se luottuu tänne Etelä-Kuusamon Suomussalmen suuntaan. Se, mikä yhteensovittamisen näkökulmasta tuli esille, niin vahvasti kommentoitiin sitä, että tämä porojen vapaa laidunnus, mihin Riittakin viittasi, niin tämmöiset piha-alueet, mökkien pihat ja aktiiviviljelyksessä olevat pellot, niin siellä porojen oleskelua kyllä karsastetaan. Toisaalta sitten tähän matkailun porotalous olennaisesti kuuluu ja se osa tämmöistä matkailutuotetta ja myöskin näitä luonnon tuotteita, joita voidaan lähteä myymään matkailijoille ja muille asiakkaille. Eli tämä suoramyynti kysymys nousi esille ja myös tämä elintarvikkeiden jatkojalostus Kuusamossa mahdollisimman pitkälle. Kolmas asia, mikä käsiteltiin, oli tämä ammattimainen kalastus ja siihen liittyen myös virkistyskalastuksesta keskusteltiin. Se kaikkein tärkein ammattikalastuksen alue on tuo Kitka. Siellä nykyinen satamaverkosto on jo aika kattava. Lähinnä oltiin huolissaan siitä, että tämmöiset matalat siltakorkeudet yleisemmin estää tuon veneilyn ja alueelle toivotaan lisää veneiden vesillelaskupaikkoja ja tämmöistä matkailuun liittyviä satamapalveluja. Toinen iso alue järvimatkailun ja kalastuksen kannalta on tämä Järvikuusamon alue, joka alkaa tuosta Kuusamojärvestä. Ulottuu Muojärvi, Joukamojärvi, Kirpistö, Kiitämä, Suininkin alueelle. Sillä alueella myöskin ongelmana tällä hetkellä on nuo matalat siltakorkeudet ja voimajohdot. Ja alueelle tarvitaan selkeästi taukorakenteita, uusia veneilypalveluja. Kolmas ammattimaisen kalastuksen kannalta tärkeä alue on tämä Iijoen Latva-vesistö, joka lähtee täältä Iijärvestä ja Kerojen kautta, Irnijärven kautta liittyy tänne Iijokeen.
sielläkään mitään semmoista isompaa kehittämistarvetta ei ole. Lähinnä tällaisia pienehköjä satama-taukopalveluja, jotka myös sitten tuota retkeilytoiminnan kehittymistä palvelee. Ja sitten neljäs tämmöinen oma kokonaisuutensa on tämä pohjoisen jokialue, eli tämmöinen jokikalastuksen alue, joka selkeästi liittyy tähän virkistyskalastukseen, eli Oulanka, Kitka ja Kuusinkijoet latvavesineen. Täällä on paljon pieniä taimenjokia täällä isoihinkin vesistöihin liittyen, mutta tämä on selkeästi semmoinen oma virkistyskalastuskokonaisuus ja alue, jonka kehittämistä pidetään tärkeänä. Sitten tähän toiseen teemakarttaan, eli rakennemalliin otsikolla elämyksellinen, eli tämä kakkoskartta. Tässä on tarkasteltu näitä matkailun kehittämisasioita pohjautuen erilaisiin vetovoimatekijöihin, ja ihan samalla tavalla tähän karttaan on liitettävissä nämä mainitut vapaa-ajan asumisen vyöhykkeet, jotka myöskin perustuu Kuusamon lukuisiin vesistöihin, maisemaan, luontoarvoihin. Tässä on korostettu näitä ylikunnallisia vyöhykkeitä, yhteyksiä Oulanka, Salla, Paanajärvi, Ruka, Kitka, Riisitunturi ja sitten toisaalta nämä yhteydet täällä Kuusamon etelärajalla Hossan kylmäloma-alueelle. Eli on tärkeää, että tämmöisiä ylikunnallisia matkailuvyöhykkeitä pyritään kehittämään ja hyödyntämään sitä matkailukapasiteettia ja potentiaalia, mitä tuolla kuntarajan toisella puolellakin on. Sitten tässä on paljon semmoisia kohteita ja alueita, jotka on kunnan sisällä tärkeitä. Myöskin uusia erityiskohteita. Siellä nousi esille Oivangin harjut ja lammet, Kuontivaaran kehittäminen, Ruoppijärvi, Ojusuoma. Tämmöisiä arvokkaita, hienoja kohteita, joita matkailullisesti voisi lähteä hyödyntämään. Tällaisia isoja matkailupisteitä ja kohteita tietysti pohdittiin tässä eri keskusteluissa. No niin, puhutaan tähän sitten. Vähän joutuu kurkkimaan, että mitähän tuossa kartalla oikein on. No, tietysti tuo Kuusamon kannalta tärkein matkailukeskus tulevaisuudessakin on Ruka. Rukan kehittäminen tämmöisenä hiihto- ja laskettelukeskuksena, mutta myös entistä enemmän ympärivuotisena kohteena. Tärkeä asia on Kuusamon keskustan kehittäminen matkailullisesti merkittävänä solmupisteenä. Ideoitin jopa sitä, että voisiko Kuusamon keskustaan syntyä tämmöisiä uusia loma-asumisen ja nimenomaan tämmöisen ekologisen puurakentamisen pohjautuvan loma-asumisen kohteita. Ja miksei sitä lomarakentamista voisi olla ihan tässä ydinkeskustassa, Kitkantien varrellakin, jolloin sitä käyttäjäkuntaa erilaisille kaupallisille palveluille voisi syntyä nykyistä huomattavasti enemmän. Sitten näitä kohteita mietittiin, eli näitä eri tavalla profiloituneita matkailupisteitä ja solmuja, tämä maaselän keskittymä, joka varmaan tuolla Kuolion
kylän alueella olisi, niin se olisi tämmöinen luonto- ja erämatkailukeskus. Iivaara nousi esille. Tosin todettiin, että tämmöinen laajempi reittiyhteys ei ehkä ole tarpeellinen tai perusteltu, vaan Iivaaralla on jo näitä vanhia reittejä, joita voisi nykyistä paremmin hyödyntää. Erittäin tärkeä kokonaisuus on tämä Kitkan järvimatkailualue. Ja siellä tämä Vasaraperä-Naatikkavaara voisi olla tämmöinen matkailullinen solmu. Ja hyvin tärkeä asia on tämä Rukaa-Kitka-matkailun kehittämisvyöhyke ja yhteys, jota tulee kaavan keinoin voimistaa. Ja sitten tämä toinen Kuusamon keskustan kehittämiseen liittyvä matkailualue on tämä Järvi-Kuusamo-alue, jossa erityisesti virkistys, kalastus, veneily on suuria mahdollisuuksia. Tässä kartassa on tuon karhunkierroksen lisäksi, joka voi edelleen kehittyä erilaisten yhdysreittien kautta, esimerkiksi uudet reitit tuonne Kuusinkijoen suuntaan, Vuotunkiin tai sitten tuolta Käylän kautta edelleen Rukalle. Sen lisäksi niin ideoitiin tätä Kitkan kierrosta, joka on tietyllä tavalla uusi matkailijoita kiinnostava reitti täältä Kitkan rantojen kautta Naatikkavaaran kautta keskustaan. Ja sitten täällä etelässä tämä Ölkyn kierros, joka voisi olla näitä metsäautoteitä hyödyntävä, laajempikin tämmöinen pyöräilymatkailuun ja patikoitin perustuva kierros. No tästä keskusteltiin yleiskaavatyöryhmässä ja todettiin, että ehkä valtavan laajoja uusia reittiyhteyksiä ei kannata varsinkaan Etelä-Kuusamon lähteä toteuttamaan, että osa nykyisistäkin retkeilyreitistä aika pienellä käytöllä ja jopa umpeutuneet. Ehkä keskeisimpiä asioita kehittää nimenomaan tuo Kuusinkijoen suunta, sinne jopa tämmöistä uutta jokimatkailualuetta ja keskusta, joen läheisyydessä olevien vaarojen matkailullinen hyödyntäminen, kalastusmatkailun kehittäminen. Ja tosiaankin uudet vaihtoehdot ja tämmöiset profiililtaan vähän erilaiset reitit on karhunkierroksen rinnalle. No näitä ristiriitoja, tai oikeastaan yhteensovittamistarpeita, mitä tuli esille, niin rautatie on tietysti, tai raideyhteys tuon matkailukin näkökannalta tärkeä. Kaupan ja palvelujen intressit on hyvin samansuuntaiset kuin matkailussa. Alkutuotanto, maatalous tukee hyvin vahvasti matkailun kehittämistä. Metsätalouden osalta lähinnä todettiin, että nämä reitit, isot retkeilyreitit, niin siinä tarvitaan tätä yhteensovittamista. Ja näiden tämmöisten, voisiko sanoa, että niin kuin rajoituslähtöisen toiminnan sijaan, niin siellä kun tehdään metsänkäsittelytoimenpiteitä, niin voisi infota erilaisten opastaulujen muodossa niistä metsänkäsittelyn erilaisista toimenpiteistä. Ja sitten tämä maanesteotto- ja kaivostoiminta, niin tässä tietysti tämä ristiriita tämän elämyksellinen teeman osalta ja kaivostoiminnan osalta on iso ja merkittävä. Ja todettiin näin, että ei lähelle loma-asutusta, ulkoilureittejä, matkailukeskuksia, näköalapaikkoja tämmöinen kaivostoiminta sovi. No sitten tämä kolmas teemakartta, eli tämä energinen, missä oli näitä teollisuustoimintoja, jalostustoimintoja, metsätaloutta, tuulivoima-asioita, kaivostoimintaa. Tässä ehkä tämän kaavaprosessin kuluessa tuo kaivostoiminta on saanut ylikorostuneenkin merkityksen, mutta toki on tärkeää, että siihen on nyt otettu kantaa. Jos lähdetään kuitenkin liikkeelle tästä logistiikasta, joka oli tässä teemakartalla mukana, niin tämä päätieverkon kehittäminen on todella tärkeä asia näiden kuljetusten ja saavutettavuuden näkökulmasta. Lentokenttäaluetta on kokonaisuutena kehitettävä
Ja tämä raideyhteys niin pidettiin tärkeänä, että se tosiaan kulkee tuon Kuusamon keskustan lentoaseman Rukan kautta ja sitten voi haarautua tuonne Kemijärven suuntaan tai Sallan suuntaan. Ja kaupan osalta keskitytään kahteen alueeseen, eli tähän Kuusamon keskustaajamaan ja sitten Rukan kaupallisten palvelujen kehittämiseen. No, energian näkökulmasta myöskin tämä biolaakso-ajatus oli hyvin vahvasti tässä kartalla esillä. Ja toinen tärkeä asia on tämä uusiutuva energian paikallinen tuottaminen niin, että se hyöty saadaan täällä Kuusamossa käytettyä ihan täysimittaisesti. Näistä logistisista yhteyksistä erityisesti metsätaloustoimijat kommentoi niin, että riittää, että täällä keskustaajamaan yhteydessä on tämmöiset hyvät terminaalialueet, puiden kuljetus on mahdollista ja helppoa. Ja sitten taas tänne valtatie 5 itäpuoliselle alueelle, niin siellä operoidaan pienemmällä kalustolla ja tosiaan tämä päätieyhteys plus mahdollinen tuleva raideyhteys on tosi tärkeä tuon metsätalouden kannalta. Tuulivoimatoimijoiden kanssa pidettiin oma palaveri ja keskusteltiin näistä energia-asioista. Tässä kartalla näkyy kaksi laajaa aluetta, tai oikeastaan tämä toinen laaja, se on tämmöinen punainen katkoviivalla esitetty alue. Nimeltään Energia Kuusamo. Todellisuudessa tältä alueelta varmaan tarkemmin sitten katsellaan niitä tuulivoimalle sopivia alueita, mahdollisten puistojen paikkoja. Mutta itsellä ainakin jäi niistä keskusteluista mieleen se, että lähinnä tämä Oulun tien varsi ja sitten tämmöinen vyöhyke tänne Posion rajasuuntaan on se potentiaalisin alue, jossa tietysti pitää nämä maisemalliset asutukseen kohdistuvat vaikutukset ja haitat ottaa huomioon. Varsin valistuneita näkemyksiä oli näillä tuulivoimayhtiöiden edustajilla, että ei lähdetä semmoiselle alueelle ehdoin tahdoin operoimaan, missä esimerkiksi matkailumaiseman kanssa tulee ristiriitoja. Toinen vähän pienempi alue Energia Kuusamolle yhteenvetona keskustelusta kuvattu tänne, mutta täälläkin ajatus oli se, että se näkymä Riisitunturilta tai Rukalta, niin se ensimmäisenä kohdistui sinne tuulivoimatuotannon alueelle, vaan pyritään sijoittamaan ne mahdolliset puistot niin, että ne ei näy tuohon matkailumaisemaan. Turvetuotannon osalta käytiin lähinnä sellaista keskustelua, että nämä Kemilän vanhat turvepellot voisi ottaa turvetuotanto käyttöön. Ja sitten täällä Etelä-Kuusamossa, siellä missä ei ole asutusta, ei merkittäviä suojeluarvoja tai sitten vesistövaikutukset voidaan pitää kurissa, niin siellä olisi sellaisia alueita, missä pitäisi tutkia näiden suoalueiden mahdollisuutta turvetuotannon näkökulmasta. Ja sitten tämä kaivosasia. Tästä tosiaan keskusteltiin ihan kaikissa ryhmissä. Niin tämä kaivosasia, niin tästä tosiaan keskusteltiin kaikissa ryhmissä. Ja tähän ne näkökulmat oli, voisi sanoa, että niin kuin sen suuntaisia, että se muu maankäyttö on tärkeämpää kuin kaivostoiminta, mutta toki niinkin, että joissakin ryhmissä niin nähtiin, että nämä pohjakartoilla olevat rajaukset, ne ovat aivan liian laajoja ja niitä pitää lähteä supistamaan.
No yhteenvetona näistä keskusteluista, niin tuonne on piirretty kaksi tämmöistä lämpärettä. Tästä on keskusteltu myöskin tuossa yleiskaavan työryhmässä. Ja tämä sisempi on tämä matkailun ydinalue, jossa kaivostoimintaa ei voida harjoittaa, mutta maa-aineslain mukainen maa-ainesten otto on sallittua. Eli sillä tarkoitetaan tätä soranottoa tai rakentamiseen käytettävää maa-ainesten ottoa, mutta todellakin niin, että ne perustelut sille muulle maankäytölle tulee olla niin vahvat, että se kaivostoiminta sille alueelle ei mahdu. Ja mitä ne on? Tällä hetkellä kaikkein vahvimmin perusteluja löytyy siitä, että tämä, niin kuin tuossa äskeisessä kartassa nähtiin, niin tämä Rukan matkailukaupungin alue, Kitkajärven järvimatkailualue, niiden välinen yhteys on kehittymässä. Tarvitaan tämmöistä monipuolista ympärivuotista matkailua. Äskeisessä kartassa myös oli näitä reittejä, Kitkan kierros ja vastaavia retkeilyreittejä, jotka tukevat tämän alueen kehittymistä. Toisekseen täällä Kitkan rannassa on mahdollista lähteä luomaan tämmöistä laajempaa, uutta tai kehittyvää vapaa-ajan asumisen vyöhykettä. Ja sitten täällä on myöskin merkittäviä pohjavesiesiintymiä, joita voidaan tämmöisessä luonnonvaranäkökulmassa lähteä hyödyntämään nykyistä paljon monipuolisemmin. Ja sitten on vielä nämä pintavesiasiat. Mutta todellakin niin, että kun maankäyttö- ja rakennuslaki ei tunne termiä tai määräystä ei kaivostoimintaa, niin näissä ryhmissä hyvin painokkaasti todettiin se, että se muu maankäytön pitää olla ikään kuin parempaa tai niin tärkeää, että se kaivostoiminta ei sille alueelle mahdu, tai sitten jos sitä ollaan suunnittelemassa, niin se kohtuuttomasti haittaa tämän muun elinkeinotoiminnan kehittymistä. Ja sitten täällä on tämä toinen laajempi vyöhyke, jonka rajauksesta myöskin on keskusteltu, ja tällä tavalla se tämmöisenä yhteisenä näkemyksenä tuonne kartalle on piirtynyt. Tällä alueella on luontaisesti jo paljon sellaisia suojelualueita tai arvoja, jotka estää tai rajoittaa elinkeinotoimintoja ylipäätään. Mutta tämä on vyöhyke, jossa kaivoslain mukainen rikastus ja jalostus ei ole sallittua. Louhimista voisi suorittaa erittäin tiukoin ehdoin ja todellakin niin, että tämä luonnonympäristö otetaan huomioon, ja jos täältä löytyy alueita, jossa sitä kiveä kaivetaan, niin sitten sen rikastaminen ja jalostustoiminta, niin se täytyy tehdä jossakin muualla. No näistä asioista varmasti tullaan vielä keskustelemaan moneen kertaan, mutta tämä on nyt se pohjaesitys tai oikeastaan näkemys ja sidosryhmien yhteenveto, mikä tähän kaivosasiaan tässä monien keskustelujen kautta on tullut esille. Sitten vielä näistä ristiriidosta tai yhteensovittamistarpeista lyhyesti, niin tähän energinen karttaan liittyy tämä alkutuotanto. Se tukee energiatuotantoa, raaka-aineen monipuolinen lähde ja lähinnä yhteensovittamista tarvitaan tuon mahdollisen kaivostoiminnan kanssa. Matkailun osalta tarvitaan yhteensovittamista lähinnä kaivostoiminnan ja metsätalouden kanssa. Ja sitten tämä asutuksen, eli tämä vakituinen ja loma-asutus, niin niiden läheisyyteen maisemallisesti herkille alueille, luonnon kannalta arvokkaille tai suojeltaville alueille, tai imakon kannalta herkkiin kohteisiin tulee olla rajoitteita. Ja aivan erityisesti tietysti tässäkin tämä kaivostoiminnan osalta ja jossain määrin esimerkiksi ranta-alueella niin näiden metsätalouden toimenpiteiden osalta. No tuo imago ei ole sellainen kaavallinen asia, eli kyllä tässä koko ajan lähdetty siitä, että kaikkien merkintöjen, joita tässä prosessissa tullaan sitten luomaan, niin niiden täytyy olla
tähän elinkeinotoimintaan liittyviä, elinkeinotoimintaa kehittäviä, yrittäjyyttä ja työllisyyttä lisääviä toimenpiteitä. Tässäpä lyhyesti ja tiiviisti tämä sidosryhmien anti, ja nyt meillä varmaan on tarkoitus keskustella, ja vielä sen verran sanon, että nämä rakennemallikartat, niin ne on tuolla sivupöydillä, eli sitten kun tämä yleiskeskustelu on käyty, niin teillä on mahdollisuus kommentoida omia mielipiteitä, kirjoitella ja piirillä tuonne kartoille, ja jos siellä on jotakin merkittäviä kohteita, joita haluatte nostaa esille, niin pohjasti vaan kynä käteen ja merkitsemään niitä tuonne karttapapereihin. Tämä kaavatyö on vasta alkumetreillä ja tämä monipuolinen perusteellinen tavoitekeskustelu on käyty. On tosi tärkeää, että näistä pääkohdista ja tästä tahtotilasta ollaan suurin piirtein yksimielisiä, ja sitten on tuon kaavan aikana tarkoitus miettiä niitä keinoja, perusteita eri merkinnöille ja asioille. No niin, kiitokset Kimmolle tuosta selkeästä ja pelkistetystä esityksestä. Minusta alkaa tuntua siltä, että tuo Kimmo tuntee ainakin kartalla tämän Kuusamon melko hyvin. Ja samaan tässä on tuo Johanna ja Riittakin varmaan, että ei oppaita kohta tuolla maastossa tarvitse.